Siis me ollaan liaison-officereita ja meitä kutsutaan lissuiksi. Me huolehditaan näistä käytännön asioista, eli viedään ministeriä sinne, minne hänen täytyy mennä, olla koko aika perillä näistä aikatauluista ja paikoista, missä hänen täytyy olla, eli tavallaan niistä käytännön asioista niin, että ministeri itse voi keskittyä täysin siihen substanssiin. Mä oon itse asiassa ekonomikoulutukseltani ja mä oon erässä ranskalaisessa yrityksessä töissä. Mä otin omasta työstäni virkavapaata tätä varten, koska mä haluan tehdä tätä. Tämä on jonkinlainen kutsumus. Tässä joutuu valvomaan hirveästi ja tässä mennään pienellä stressillä koko aika sinne tänne, mutta jotenkin tämä on niin mielenkiintoinen kokonaisuus, että tähän aina haluaa tulla, jos mahdollisuus tulee. Erittäin kiinnostava ilmapiiri ja kiinnostavia tapahtumia ja kiinnostavaa kaikki, mikä tässä ympärillä on.